Top 5 eniten nauraa omaavat asiat, mitä sä voit tehdä firman pikkujouluissa. Honorable mention, vedä karaoke sun bravuuri. Totta kai ihan nuotin vierestä. Numero 5 on perinteinen, juot vähän liikaa. Etkä sit varmaan hirveästi muista illasta mitä. Numero 4, otat jatkopaikasta pikku pöydän, tilaat sinne muutaman pullon champagnea, vähän leveilet jengille, you know. Numero 4, meet kertoo sun pomolle, kuinka paljon sä vihaat sun duunia. En tiedä, onko tämän jälkeen sun duuni enää seuraavana päivänä kyllä. Tai ainakin vähän outo mennä toimistolla. Numero 2, herää sun työkaverin vierestä. Tää vähän riippuu siitä, että kenen vierestä sä heräät. Mitä jos sä vaikka heräät sun pomon vierestä? Numero 1. Sä heräät sairaalasta ja lääkäri kattoo sua tälleen näin. Kyselee, onks kaikki kunnossa. Sä oot siis juonut vähän liikaa, sammunut, joutunut sairaalaan. Sä oot tehnyt noit muita asioita, sä oot vähän ostanut pulloa, vähän sekoillut sun työkaverin kanssa, vähän huutanut pomolle. Ja nyt sulla varmaan ei oo enää työpaikkaa. Semmosta sattuu. Nähdään firman pikkujouluissa. Peace out.